ja Taneli Ikäheimo Sippo Sporthundardista ja valmistautuu viimeinen eli 114 Nättis. Toto on kyllä ihan mahtava, kun hän ottaa 2 laukkaa, niin hän on kentän päästä päähän mennyt. Kolmosten suhteen voi sanoa, että me ollaan varmasti ainakin 20 minuuttia tässä myöhässä. Eli rataan tutustuminen oli ja näin arvioitu. Toto maalissa.